Oppitunti 1. Naisten jääkiekon nousu. Hei Anna, tiesitkö, että monet tytöt nauttivat jääkiekon pelaamisesta huvin vuoksi? Hei John, kyllä. Se on loistava urheilulaji, joka edistää ryhmätyötä ja kuntoa. Täysin. Ja nyt naisten jääkiekko on virallisesti tunnustettu urheilulajiksi talviolympialaisissa. Se on merkittävä virstanpylväs. On hienoa nähdä naisten urheilun saavan enemmän tunnustusta. Todellakin. Se korostaa naisurheilijoiden omistautumista ja lahjakkuutta. Oletko koskaan itse pelannut jääkiekkoa? Pelasin rennosti koulussa, mutta ihailen niitä, jotka kilpailevat korkealla tasolla. Voin kuvitella. Peliin liittyvä taito ja strategia ovat vaikuttavia. Kyllä, ja on innostavaa nähdä nuorten tyttöjen pyrkivän soittamaan niin suurella näyttämöllä. Se todella on. Urheilu voi vahvistaa yksilöitä ja murtaa esteitä. Täsmälleen. Toivottavasti tämä trendi jatkaa kasvuaan myös muissa lajeissa. Oppitunti 2. Vanhan metsän ihmeet. Huomenta Anna, oletko viime aikoina tutkinut vanhoja metsiä? Hei John, kyllä. Kävin yhdessä, jossa on useita erityispiirteitä. Se kuulostaa kiehtovalta. Mikä teki siitä niin erityisen? No, osa kuolleista korkeista puista pysyy pystyssä ja luo ainutlaatuisia elinympäristöjä. Se on kiehtovaa. Näiden puiden on tarjottava koteja erilaisille villieläimille. Kyllä, he tekevät. Linnut, hyönteiset ja jopa pienet nisäkkäät viihtyvät usein tällaisissa ympäristöissä. On hämmästyttävää, kuinka luonto löytää tavan hyödyntää ekosysteemin jokaista osaa. Täsmälleen. Pysyviä kuolleita puita kutsutaan snageiksi, ja niillä on ratkaiseva rooli. He varmasti tekevät. Se on loistava muistutus biologisen monimuotoisuuden tärkeydestä. Oppitunti 3. Ihmisten asenteiden tutkiminen. Hei Anna, oletko koskaan miettinyt ajatusta, että ihminen ilman Jumalaa on pienempi kuin ihminen? Hei John, kyllä, tuo käsite herättää mielenkiintoisia kysymyksiä tarkoituksesta ja moraalista. Täsmälleen. Se viittaa siihen, että henkiset uskomukset voivat muokata asenteitamme ja arvojamme. Olen samaa mieltä. Ihmiset löytävät usein elämälleen syvemmän merkityksen uskon kautta. Oletko lukenut filosofisia tekstejä tästä aiheesta? Minulla on. He tutkivat usein ihmisyyden ja henkisyyden suhdetta. Se on kiehtovaa. On mielenkiintoista, miten eri kulttuurit näkevät tämän yhteyden. Kyllä, jokaisella kulttuurilla on omat uskomuksensa, jotka vaikuttavat heidän näkemykseensä elämästä. Näiden näkökulmien ymmärtäminen voi rikastuttaa omia näkemyksiämme, eikö niin? Oppitunti 4. Yksityisyys ja turvallisuus digitaaliaikana. Hei Anna, oletko päivittänyt sosiaalisen median tietosuoja-asetuksiasi äskettäin? Hei John, kyllä, tein sen juuri eilen illalla. Ymmärsin, kuinka tärkeää tietojemme suojaaminen on. Täysin. On erittäin tärkeää olla tietoinen henkilötietojen jakamiseen liittyvistä riskeistä. Mitä muutoksia teit? Tein profiilini yksityiseksi ja poistin muutaman vanhan viestin. Mielestäni on parempi olla varovainen. Se on fiksu liike. Oletko tarkistanut myös tiliisi yhdistetyt sovellukset?
Hyvä pointti. En ole vielä tehnyt sitä. Pitäisi varmaan tarkistaa luvat. Ehdottomasti. Jotkut sovellukset voivat käyttää enemmän tietoa kuin ymmärrämme. Luuletko, että ihmiset aliarvioivat tämän? Kyllä, uskon, että monet ihmiset eivät kiinnitä huomiota yksityisyysasetuksiin. He olettavat kaiken olevan turvassa. Se on yleinen väärinkäsitys. Meidän on valistettava itseämme ja muita näistä riskeistä. Täsmälleen. Ehkä voisimme järjestää pienen työpajan, jossa jaetaan vinkkejä verkkoturvallisuudesta. Rakastan sitä ideaa. Se voisi auttaa lisäämään tietoisuutta yhteisössämme. Ja voimme kutsua myös asiantuntijoita puhumaan aiheesta. Se lisäisi uskottavuutta. Se on loistava ehdotus. Aloitetaan tämän tapahtuman suunnittelu pian. Oppitunti 5. Naisten rooli 1920-luvulla. Hei Anna, oletko lukenut kulttuurisista asenteista naisia kohtaan 1920-luvulla? Hei John, kyllä, oli kiehtovaa nähdä, kuinka yhteiskunta suhtautui naisten rooleihin tuolloin. Todellakin. Näyttää siltä, että tuona aikana oli monia ristiriitoja. Mikä jäi sinusta mieleen? Naisten oikeuksien edistäminen oli merkittävää, mutta monilla silti oli perinteisiä näkemyksiä. Oikein. Naiset itsenäistyivät, mutta yhteiskunnan odotukset olivat edelleen varsin rajoittavia. On kiehtovaa, kuinka kulttuuri muokkasi näitä käsityksiä. Huomasitko konkreettisia esimerkkejä? Esimerkiksi läppäliike haastoi normeja, mutta kaikki eivät hyväksyneet näitä muutoksia. Se on niin totta. Se kuvasti konfliktia edistyksen ja perinteen välillä. Täsmälleen. Luulen, että tämän ajanjakson analysointi auttaa meitä ymmärtämään myös ajankohtaisia kysymyksiä. Kyllä, se tekee. Voimme oppia paljon historiasta sukupuolirooleista nykyään. Keskustellaan tästä aiheesta lisää seuraavassa kokouksessamme. Olen innokas tutkimaan lisää. Oppitunti 6. Päivittäistavarakaupan ostostrategiat. Huomenta Anna, onko sinulla strategiaa ruokaostoksille? Hei John, teen yleensä listan ennen kuin lähden. Se säästää aikaa ja auttaa välttämään impulssiostoksia. Se on fiksua. Joskus unohdan asioita ilman luetteloa. Onko sinulla vinkkejä tehokkaaseen ostamiseen? Aloitan aina tuotanto-osastosta. Se on terveellisempää ja antaa hyvän sävyn kärrylleni. Hieno idea. Yleensä ostan enemmän roskaruokaa, jos aloitan välipalakäytävästä. Täsmälleen. Kaikki riippuu käytävien järjestyksestä. Miten valitset päivittäistavarasi? Etsin sesonkituotteita. Ne ovat usein tuoreempia ja edullisempia. Se on viisas valinta. Onko sinulla suosikkireseptejä, joita kokeilet kauden tuotteista? Kyllä, rakastan vihannesperunoiden tekemistä. Ne ovat nopeita ja herkullisia. Kuulostaa ihanalta. Täytyy kokeilla tuota reseptiä ensi kerralla. Vaihdetaan lisää ajatuksia. Täysin. Reseptien jakaminen on loistava tapa pitää ateriamme kiinnostavina. Oppitunti 7. Saarien ilmaston tutkiminen. Hei Anna, olen lukenut Pohjoissaaresta ja Eteläsaaresta. Tiesitkö,
että heillä on saman verran sadetta. Hei John, kyllä. On mielenkiintoista, kuinka heidän ilmastonsa voivat olla niin samanlaisia eroistaan huolimatta. Täsmälleen. Mikä mielestäsi vaikuttaa heidän sadekuvioihinsa? Uskon, että sillä on paljon tekemistä maantieteen kanssa. Vuoret voivat estää tai suunnata sateen. Se on hyvä pointti. Maastolla on ehdottomasti ratkaiseva rooli. Oletko käynyt kummallakaan saarella? Kävin Eteläsaarella viime kesänä. Maisemat olivat henkeä salpaavat, varsinkin järvet. Olen kuullut sen. Eteläsaari on tunnettu upeista maisemistaan. Millainen sää oli vierailusi aikana? Välillä oli melko sateista, mutta se lisäsi vehreyden viehätysvoimaa. Tuossa on järkeä. Joskus pieni sade voi parantaa kokemusta. Entä North Island? Olen nähnyt vain kuvia, mutta haluaisin käydä. Geoterminen toiminta näyttää kiehtovalta. Kyllä, Rotoruan kaltaiset paikat ovat ainutlaatuisia. Kuumat lähteet ja muta-altaat ovat uskomattomia nähtävyyksiä. Haluaisin kokea sen. On hämmästyttävää, kuinka monipuolinen ilmasto ja nähtävyydet ovat jokaisella saarella. Täysin. Jokaisella on oma viehätyksensä, joten ne molemmat ovat tutkimisen arvoisia. Oppitunti 8. Viisumihakemukset ja matkan valmistelu. Hei Anna, kuulin, että suunnittelet matkaa. Oletko tarkistanut, tarvitsetko viisumin? Hei John, kyllä, minun on haettava viisumi etukäteen. Se on melkoinen prosessi. Se voi olla tylsää. Mitä asiakirjoja sinun tulee kerätä hakemusta varten? Tarvitsen passin, tuoreen valokuvan ja todistuksen majoituksesta. Se tuntuu ylivoimaiselta. Ymmärrän. On tärkeää varmistaa, että kaikki on kunnossa. Oletko tarkistanut passin voimassaolon? Kyllä, tarkistan passini ennen hakemuksen jättämistä. En halua yllätyksiä. Se on viisasta. On tärkeää, että sillä on vähintään 6 kuukautta voimassaoloaikaa. Täsmälleen. Yritän aina olla valmis. Oletko matkustanut äskettäin? Kävin ulkomailla viime kuussa ja jouduin uusimaan viisumini. Se oli vaikeeta, mutta sen arvoista. Voin kuvitella. Matkustaminen on jännittävää, mutta valmistautuminen voi olla pelottavaa. Totta. Se kaikki on kuitenkin osa seikkailua. Verrataanpa muistiinpanoja matkakokemuksistamme myöhemmin. Oppitunti 9. Lemmikkieläinten käyttäytymisen tarkkaileminen. Hei Anna, näin kissasi toissapäivänä. Hän oli käpristynyt palloksi. Hei John, kyllä, se on hänen suosikki nukkuma-asentonsa. Se näyttää niin mukavalta. En voinut edes nähdä hänen kasvojaan. Hän näytti niin tyytyväiseltä. Luuletko, että kissat pitävät siitä asennosta? Ehdottomasti. Se on heille tapa tuntea olonsa turvalliseksi ja lämpimäksi. Ne käpertyvät vaistomaisesti. Tuossa on järkeä. Olen huomannut, että koirani nukkuu hajallaan. Entä hänen tottumukset? Koirat ovat erilaisia. He haluavat venytellä ja viedä tilaa. Se osoittaa, että he tuntevat olonsa turvalliseksi. Mielenkiintoista.
Lemmikeillä on todella ainutlaatuisia persoonallisuuksia. Miten kissasi käyttäytyy, kun se on hereillä? Hän on melko leikkisä. Joskus hän törmää leluihinsa kuin pieni metsästäjä. Se on ihanaa. On kiehtovaa, kuinka heidän vaistonsa näkyvät jopa pelissä. Kyllä, ja niiden katsominen tuo niin paljon iloa. Kerrotaan lisää lemmikeistämme ensi kerralla. Haluaisin sen. On aina hauskaa puhua karvaisista ystävistämme. Oppitunti 10. Luonnon kauneus. Hei Anna, oletko koskaan kokenut rauhallisuuden ja kauneuden tunteen ollessasi luonnossa? Hei John, ehdottomasti. Ulkoilussa on jotain niin virkistävää. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka luonto voi hetkessä kohottaa mielialaamme. Mikä on lempi luonnon ympäristösi? Rakastan vuoria. Näkymät ovat henkeä salpaavat, ja ilma tuntuu niin puhtaalta. Vuoret ovat upeita. Oletko yrittänyt luoda taidetta tai valokuvaa näissä asetuksissa? Kyllä, otan usein luonnoskirjani mukaan. Maisemien vangitseminen tuo minulle rauhan. Tuo kuulostaa terapeuttiselta. Olen kuullut, että ulkona maalaaminen voi lisätä luovuutta. Ehdottomasti. Kun luot luonnon keskellä, syntyy erityinen yhteys. Minun pitäisi kokeilla sitä. Se saattaa auttaa minua rentoutumaan ja inspiroimaan kirjoittamistani. Tykkäisit siitä. Kokemus voi olla sekä rauhoittava että virkistävä. Suunnitellaan pian matka vuorille. Voisimme molemmat luoda jotain kaunista. Oppitunti 11. Mekkojen ostaminen. Hei Anna, oletko käynyt keskustan uudessa putiikissa? Hei John, ei vielä. Olen kuullut, että heillä on ihania mekkoja. Katsotaanpa se. Onko heillä mekkoja lempivärissäni, sinisessä? En ole varma, mutta voin auttaa sinua katsomaan. Mistä tyylistä pidät enemmän? Pidän lenkeistä mekoista, varsinkin kesäisin. Ne ovat niin mukavia. Se on loistava valinta. Kevyt mekot sopivat täydellisesti lämpimään säähän. Aivan, ja ne voidaan pukea ylös tai alas helposti. Totta. Asusteet voivat myös todella muuttaa ulkonäköä. Onko sinulla jokin mielessä? Ajattelin yksinkertaista kaulakorua täydentämään sitä. Kuulostaa ihanalta. Mennään katsomaan, mitä heillä on varastossa. En malta odottaa. Täydellisen mekon ostaminen on aina jännittävää. Oppitunti 12. Älykkäitä ostosvinkkejä. Hei Anna, olen viime aikoina ajatellut älykkäitä ostoksia. Onko sinulla vinkkejä? Hei John, ehdottomasti. Yksi tärkeä vinkki on välttää ostamasta asioita, joita et todella tarvitse. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa vähentämään sotkua ja säästämään rahaa. Täsmälleen. Toinen vinkki on vertailla hintoja ennen ostoa. Se on ratkaisevaa. Joskus saman tuotteen hinta voi vaihdella huomattavasti. Kyllä, ja sovellusten käyttäminen hintojen seurantaan voi myös auttaa. Oletko kokeillut mitään? Olen käyttänyt muutamia. Ne helpottavat parhaiden tarjousten löytämistä.
Hyvä tietää. Tutkin sitä. Muita vinkkejä budjettiostoksille. Budjetin etukäteen suunnitteleminen voi estää ylikulutuksen. Se on välttämätöntä. Asetan itselleni aina rajan ostoksille. Jatketaan vinkkien jakamista. Toisilta oppiminen on aina hyödyllistä. Oppitunti 13. Muoti ja itseluottamus. Hei Anna, uskon, että itsevarma ja mukava olo pukeutumisessa on avainasemassa. Hei John, ehdottomasti. Kun tunnet olosi hyväksi vaatteissasi, se näkyy käytöksessäsi. Täsmälleen. Millaiset asut saavat sinut tuntemaan olosi itsevarmemmaksi? Tykkään käyttää räätälöityjä mekkoja. Ne sopivat hyvin ja saavat minut tuntemaan oloni kiillotetuksi. Se on loistava valinta. Räätälöinti voi todella parantaa siluettiasi. Varmasti. Nautin myös asumisesta ainutlaatuisilla koruilla ilmaistakseni tyyliäni. Lisävarusteilla voi olla suuri merkitys. Onko sinulla suosikkikappaletta? Kyllä, minulla on vintage-kaulakoru, joka saa aina kohteliaita. Entä sinä? Pidän parempana hyvin istuvista blazeista. Ne korostavat mitä tahansa rentoa asua vaivattomasti. Se on fiksua. Blatzerit voivat lisätä hienostuneisuutta ja pysyä mukavina. Täysin. Jatketaan uusien tyylien tutkimista yhdessä. Se voi olla hauskaa. Oppitunti 14. Viikonloppumatkan jännitystä. Hei Anna, odotan todella innolla tätä viikonloppumatkaa. Hei John, minä myös. Se on mukava tauko rutiineistamme. Minne olemme taas menossa? Suuntaamme järvimökkiin. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan veden äärellä. Se kuulostaa ihanalta. Onko teillä viikonlopulle suunnitteilla aktiviteetteja? Ajattelin, että voisimme patikoida, ehkä jopa kalastaa. Se on täydellinen. Rakastan ulkoilua ja luonnosta nauttimista. Minä myös. On niin virkistävää päästä hetkeksi irti tekniikasta. Täysin. Lisäksi on hienoa tavata kaikkia. Kyllä. Olen innoissani voidessani jakaa tarinoita ja luoda uusia muistoja. Otetaan paljon kuvia hauskanpidon muistoksi. Hieno idea. Otan kamerani mukaan kaikkiin kauniisiin hetkiin. Oppitunti 15. Säästäminen ja neuvottelu. Hei Anna, oletko koskaan käynyt käytettyjä liikkeitä, jotka sallivat neuvottelut? Hei John, kyllä. Se on hauska tapa löytää ainutlaatuisia tuotteita halvemmalla. Olen samaa mieltä. Ei ole koskaan kipeää pyytää parempaa tarjousta. Oletko yrittänyt neuvotella? Kyllä, minulla on. Sain kerran Vintagetakin puoleen alkuperäisestä hinnasta. Se on vaikuttavaa. Onko sinulla vinkkejä tehokkaaseen tinkimiseen? Ole aina kohtelias ja osoita aitoa kiinnostusta esinettä kohtaan. Se auttaa rakentamaan suhdetta. Se on hieno vinkki. Ystävällinen asenne voi vaikuttaa paljon. Täsmälleen. Ja joskus pelkkä kysyminen voi johtaa odottamattomiin alennuksiin. Pidän sen mielessäni seuraavan kerran, kun lähden säästämään. Mikä on suosikkilöytösi?
Löysin kerran kauniin keraamisen maljakon. Se lisää viehätystä kodin sisustukseen. Se kuulostaa ihanalta. Lähdetään pian säästämään yhdessä. Se voi olla seikkailu. Oppitunti 16. Legenda Davy Crockettista. Hei Anna, oletko kuullut kuuluisasta rajamiehestä Davy Crockettista? Hei John, kyllä. Hän on melko legendaarinen hahmo Yhdysvaltain historiassa. Mikä hänessä on mielestäsi kiinnostavinta? Rakastan sitä, että hänen mukanaan oli tusina Tennesseein ampujaa. Se osoittaa hänen johtamistaitojaan. Täysin. On kiehtovaa, kuinka hän näytteli merkittävää roolia rajan alkuaikoina. Tiesitkö, että hän oli myös poliitikko? Hän palveli Yhdysvaltain kongressissa. Kyllä, luin sen. Hänellä oli niin monipuolinen ura. Mikä mielestäsi motivoi häntä lähtemään politiikkaan? Uskon, että hän halusi ajaa tavallisten ihmisten oikeuksia. Hän vastusti epäoikeudenmukaisuutta. Se on ihailtavaa. Hänen sitoutumisensa uskomuksiinsa on inspiroivaa. Onko sinulla suosikkitarinoita hänestä? Nautin tarinoista hänen seikkailuistaan Alamossa. Ne korostavat hänen rohkeuttaan. Nuo tarinat ovat jännittäviä. On hämmästyttävää, kuinka kansanperinne voi muokata ihmisen perintöä. Ehdottomasti. Davy Crockett on edelleen amerikkalaisen hengen ja joustavuuden ikoninen symboli. Oppitunti 17. Uuden kaupungin tutkiminen. Hei Anna, älä huoli, meillä on runsaasti aikaa tutustua uuteen kaupunkiin. Hei John, en malta odottaa. Olen kuullut niin paljon sen elävästä kulttuurista ja historiasta. Minä myös. Mikä on ensimmäinen paikka, jossa haluaisit vierailla? Olen todella kiinnostunut tutustumaan paikalliseen taidemuseoon. Rakastan luovien ilmaisujen tutkimista. Hieno valinta. Olen kuullut, että heillä on vaikuttavia näyttelyitä. Millaisesta taiteesta pidät eniten? Pidän modernista taiteesta. Se haastaa usein perinteiset näkökulmat. Se on mielenkiintoista. Pidän parempana historiallista taidetta, se kertoo tarinoita menneisyydestä. Molemmat ovat arvokkaita. Museon jälkeen meidän pitäisi kävellä kaupungin puistossa. Täysin. Puistot sopivat täydellisesti rentoutumiseen ja tunnelmaan nauttimiseen. Muista kokeilla myös paikallisia ruokia. Haluan maistaa aitoja ruokia. Ehdottomasti. Ruoan tutkiminen on yksi matkustamisen parhaista osista. Oppitunti 18. Energisoivaa toimintaa. Hei Anna, painojen nostaminen kuulostaa hyvältä. Tunnetko itsesi energisemmäksi harjoitusten jälkeen? Totta kai, John. Painonnosto kohottaa energiatasoani ja parantaa mielialaani. Entä sinä? Olen huomannut samanlaisia etuja. On kiehtovaa, miten fyysinen aktiivisuus voi vaikuttaa mielenterveyteemme. Mistä harjoituksista pidät eniten? Rakastan yhdistelmäliikkeitä, kuten kyykkyä ja maastavetoja. Ne sitovat useita lihasryhmiä ja tuntuvat palkitsevalta. Onko sinulla suosikkia? Nautin penkkipunistamisesta. Rajojeni ylittämisessä on jotain voimaannuttavaa. Kuinka usein sisällytät voimaharjoittelun rutiinisi? Pyrin 3–4 kertaan viikossa. Johdonmukaisuus on edistyksen avain.
Mikä on strategiasi? Yritän nostaa myös vähintään 4 kertaa viikossa, keskittyen jokaisella harjoituksella eri lihasryhmiin. Noudatatko jotain tiettyä ruokavaliota täydentääksesi harjoituksiasi? Kyllä, asetan etusijalle proteiinin saannin tukemaan lihasten palautumista. Ravinnolla on tärkeä rooli kuntoilussa. Mitä ruokavaliomuutoksia olet tehnyt? Olen alkanut lisätä kokonaisia ruokia ja vähentää prosessoituja välipaloja. Se tekee huomattavan eron energiatasoissani. Oppitunti 19. Tuoreuden merkitys ruuassa. Hei Anna, haistatko ruokaa ostaessasi tuotteen, jos mahdollista? Hei John, ehdottomasti. Miellyttävä tuoksu kertoo tuoreudesta, mikä on niin tärkeää. Täsmälleen. Se voi todella parantaa ostamamme kokonaislaatua. Mistä ruuista tarkistat usein tuoksun? Haistan aina hedelmiä ja vihanneksia. Tuoreilla tuotteilla on selkeä, kutsuva tuoksu. Minä teen samoin. Ja entä lihat? On tärkeää varmistaa, että ne myös tuoksuvat raikkaalta. Täysin. Jos jokin haisee pois, on parempi välttää sitä. Laatu on avainasemassa. Oikein. Tuoreilla yrteillä on myös voimakas tuoksu, joka voi kohottaa mitä tahansa ruokaa. Tykkään käyttää tuoretta basilikaa ja korianteria ruoanlaitossa. Ne lisäävät niin eloisia makuja. Ne ovat loistavia valintoja. On hämmästyttävää, kuinka tuoksu voi vaikuttaa myös ruokahaluamme. Ehdottomasti. Hyvä tuoksu voi tehdä ateriasta houkuttelevamman. Tehdään pian jotain tuoretta yhdessä. Kuulostaa hauskalta suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 20. Suuren opettajan arvo. Hei Anna, oletko miettinyt kuinka opettajamme tekee tehtävistä nautinnollisia? Hei John, kyllä. Hän saa meidät aina nauramaan ja tuntemaan olonsa erityiseksi. Se on virkistävää. Hänen huumorintajunsa todella keventää tunnelmaa luokassa. Täysin. Se tekee oppimisesta paljon kiinnostavampaa ja vähemmän stressaavaa. Arvostan sitä, kuinka hän räätälöi toimeksiantoja pitääkseen meihin yhteyttä henkilökohtaisesti. Se on totta. Se osoittaa, että hän välittää oppimiskokemuksestamme. Mikä on ollut suosikkitehtäväsi tähän mennessä? Pidin luovasta kirjoitusprojektista. Se antoi meille mahdollisuuden ilmaista itseämme vapaasti. Sama täällä. Oli hauskaa jakaa tarinoitamme ja ideoitamme. Yllätyitkö luokkatovereidesi teoksista? Ehdottomasti. Olin vaikuttunut siitä, kuinka ainutlaatuinen kaikkien näkökulma oli. On hienoa, että meillä on tällainen kannustava ympäristö. Se rohkaisee meitä olemaan oma itsemme. Olen samaa mieltä. Otetaan yhdessä kaikki irti tästä oppimiskokemuksesta. Oppitunti 20. Eri keittiöiden tutkiminen. Hei Anna, oletko kokeillut erilaisia ruokia, kuten meksikolaista, kiinalaista, intialaista tai taimaalaista? Hei John, kyllä. Ravintolassa syöminen voi olla hauska seikkailu. Täysin. Jokainen keittiö tarjoaa ainutlaatuisia makuja ja elämyksiä. Kumpi on suosikkisi? Rakastan intialaista ruokaa. Mausteet ja aromit ovat niin runsaita ja lohduttavia. Intialainen keittiö on upeaa.
Nautin monipuolisista ruuista. Mikä on suosikkiruokasi? En voi vastustaa hyvää voikanaa naanin kanssa. Entä sinä? Olen thairuuan, erityisesti pad thain, fani. Makean ja suolaisen tasapaino on ihana. Se on loistava valinta. Rakastan sitä, kuinka taimaalaiset ruuat sisältävät usein tuoreita yrttejä. Kyllä. Se lisää niin virkistävän vaikutuksen. Meidän pitäisi pian kokeilla uutta ravintolaa yhdessä. Oppitunti 22. Oppimisen palkinnot. Hei Anna, uskon, että uuden oppiminen voi olla erittäin palkitseva kokemus. Hei John, ehdottomasti. Se avaa monia mahdollisuuksia ja näkökulmia. Täsmälleen. Mikä on taito, jonka olet aina halunnut oppia? Olen ollut kiinnostunut uuden kielen oppimisesta. On kiehtovaa kommunikoida eri kielillä. Se on loistava valinta. Se voi olla haastavaa, mutta jos olet halukas oppimaan, se kannattaa. Ehdottomasti. Lisäksi se parantaa matkakokemusta yhdistämällä paikallisiin kulttuureihin. Oikein. Ja se myös parantaa kognitiivisia kykyjä. Oletko jo aloittanut oppimisen? Olen ladannut kielisovelluksen ja harjoitellut vähän joka päivä. Se on hauskaa. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Johdonmukaisuus on avainasemassa kielten oppimisessa. Kyllä, ja nautin elokuvien katsomisesta tällä kielellä parantaakseni kuuntelutaitojani. Se on fiksu lähestymistapa. Kieleen uppoaminen voi nopeuttaa oppimista. Olen samaa mieltä. Asetetaan oppimistavoitteita ja pidetään toisiamme motivoituina. Loistava idea. Olen innoissani voidessani lähteä tälle matkalle yhdessä. Oppitunti 23. Ylpeys perinnöstä. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut sitä rikasta perintöä, jonka olemme saaneet Euroopasta? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, kuinka erilaiset kulttuurit vaikuttavat meihin. Täysin. Britanniassa meillä on paljon mistä olla ylpeitä, eikö niin? Varmasti. Eri Euroopan kansojen panokset ovat muokanneet identiteettiämme. Täsmälleen. Taiteesta kirjallisuuteen eurooppalainen vaikutus näkyy historiassamme. Ja myös arkkitehtuurimme. Monet rakennukset heijastavat eurooppalaisia tyylejä ja malleja. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka nuo vaikutteet sulautuvat moderniin kulttuuriimme. Arvostan myös kulinaarisia puolia. Monilla perinteisillä ruuilla on eurooppalaiset juuret. Se on totta. Ruoka on loistava tapa yhdistää perintöömme. Tutustutaan paikallisiin ravintoloihin, joissa on eurooppalaista ruokaa. Hieno idea. Se on herkullinen tapa juhlia kulttuuritaustaamme.